laita hyökkääjää pelaa. Miten susta aikana sitten tuli hyökkääjä? Varmaan silleen, kun veljet oli kans hyökkääjä, niin siitä sitten tuli se kiinnostus siihen. Kuka on sellainen pelaaja, jonka jalanjäljissä kuulet, ketä oot idolisoinut tässä? No varmaan just oma veli on ehkä isoin semmonen, kun sitä on kattonut sitä kaikista lähiten, mutta ei mulla mitään. Totta kai nämä perusselänteet ja nämä on semmosia esikuvia, mutta ei mitään semmoista suurempaa. Mitkä on sun omat vahvuudet sitten jääkiekkoilijana? No varmaan fyysisyys ja tollanen suora luistelu ja